Turn it up, throw down your motherfucking door. Moikka! Nyt tehtäis tää esittelyvideo. Aloittaisko jo? Joo. Esitellään vaikka säätä, siellä sataa. Eli pitäisi ehkä ottaa sisälle. Se on jo ihan liti märkä. No se on siellä sitten. No aloitetaan vaikka mitä sä harrastat. Jalkapallo. Mäkin harrastan. Entä mikä on sun lempilimu? No nopeasti. No kai kokeisi. No fakta. Entäs? Mikä toi nyt? No mä oon 9, toi on kai 10. Täytän 10 marraskuussa. No kyllä mäkin. Sä oot kuukauden mua vanhempi. Ei kun nuorempi. Niin. Mistä mä menen koko luokan nuorempi. Niin tosiaan kesäloma tuli jo. Ei oo vielä mitään hirveästi touttu, paitsi ollaan nyt mun yhtä peliä tultu pelaamaan. Far Cry 4 sain se. Sitä on tullut vähän yli 5 tuntia 3 päivää peräkkäin pelattua, niin. Nopea tiedotus, ei olla veljeä. Jep. Ei keksi mitä sanoa. Ei niin, olisi ehkä pitänyt. No mikä on sun lempiaine koulussa? Ei ainakaan käsityö, se on jo huomattu muutamakin kerran. Se on kuvataide. No niin. Ei todellakaan kuvataide. Matematiikka tai englanti on mun lempiaine. Mun on ehkä liikka tai kuvataide. Mikä sun jalkapallo on? Onko toi vähän kylky? Mikä sun jalkapallo on? Selektin Omega semmonen pyöreä neloskon keltaraitainen. Mulla on Selectin neloskoko talento. Lähde ihan talento lento. Tai endo. No, me lähdetään varmaan joskus tänään aikaisemmin tonne Sortohan kentälle, kun meillä on siellä reenit tänään oli eilenkin, mentiin jo aikaisemmin, otettiin pari yläryhmäkisaa, missä mä rektasin ton ihan täysin 5-1. Ja sitten niin mennään taas varmaan vetelee sinne ennen kuin reenit alkaa. Mutta ensi video voisi olla ehkä jopa joku haastevideo tai ja muuten käykää tsekkaa toi Miska Isomäki tämän kanavan, mutta täällä on uusi puhelin, missä jos sen gmailiin sillai. On tossa ihan kaikki samat. Meni se puhelin pääskäks. Mäsäks. Niin sitten tää puhelin meni mäsäksi. Joo, mutta sille tuli uusi näyttö. Ja käykää tsekkaa Miska Isomäki kanava. Me ruvetaan vissiin tekemään videoita tälle kanavalle. Joo. Mut käykää tsekkaa, mä teen ehkä joskus yksin sille video. Hyppää jokeen päälle. Joo, mutta itse kun mä en ottanut videoa siitä, kun oltiin uimalla, kun Valtteri tuli. Aivan. Mutta vaikka nähdään ensi videossa. Moikkelis koikkelis!